Hyvää päivää! Tänään on meidän rohkeusvideosarjan viimeinen osa, eli viides osa. Jos et ole katsonut näitä aikaisempia osia ja kaipaisit työkaluja pelkojen voittamiseen tai itsevarmuuteen tai rohkeuteen, niin kannattaa katsoa koko sarja tästä samasta kanavasta, mistä katsot tätäkin video. Mä oon nyt itse asiassa täällä meidän katolla, talon katolla, ja mua vähän jännitti, pelotti tulla tänne katolle. Ja mä ajattelin, että mä kuitenkin voitan pelkoni. Ja tuun tänne katolle. Tässä viidennessä osassa mä haluaisin käsitellä sulle täältä itsevarmuutta ja itsevarmuuden vahvistamista. Ja kerron siihen sulle kaksi mun mielestä ihan super yksinkertaista vinkkiä, joilla mä oon boostannut paljon sitä omaa itsevarmuutta. Ja itse asiassa käytin nää tässä samalla, kun tulin tänne katolle myöskin. Ja se auttoi mua ikään kuin menemään kohti mun pelkoja ja pääsemään tänne, missä mä nyt oon tällä hetkellä. Vähän tälläkin hetkellä jännittää, mä en tiedä kuuluuko se mun äänestä. Mä en ole oikein koskaan tykännyt korkeista paikoista, mutta mä oon oppinut olemaan korkeissa paikoissa. Muistan itse asiassa kerran, kun triathlon aikana mun valmentaja pyyti, että voisinko mä tulla auttamaan vuorostani häntä. Hän oli rakentamassa mökkiä tonne himokselle ja hän pyyti, että mä tulisin sinne hommiin. Ja mä en tiedä mitä se on. Ja se homma oli katolla juoksemista, uuden katon rakentamista ja laitettiin sinne semmoista kattohuopaa. Ja mä muistan, ekana päivänä mä jännitti ihan sikana ja mä en pystynyt liikkua siellä aluksi ollenkaan. Ja sit jossakin vaiheessa alkoi luonnistua siitä. Ja sit seuraavana päivänä mä olin siellä ihan kuten mä olisin tehnyt sitä aina. Tää edelleen siis vahvistuksena, vinkkinä sulle, että mitä tahansa näitä juttuja sä lähdet harjoittelemaan, niin sä tuut tulemaan niissä paremmaksi. Ja sillä ei se taso, mistä sä lähet, vaan se taso, mihin sä pääset. Mutta nyt hei ne kaksi konkreettista vinkkiä siihen itsevarmuuden vahvistamiseen. Ihan ykkösvinkkinä mä sanoisin sellaisen, että sun kehon asento vaikuttaa aina sun mieleen. Sun kehon asento vaikuttaa siihen, että kuinka itsevarmaksi sä koet itsesi. Eli jos sä oot jollakin tällä semmoisessa kehon asennossa, että sun on mahdotonta kokea itsevarmuutta, niin tietysti se tuntuu. Jos ajatellaan, että milloin me ollaan itsevarmoja, niin silloin me myöskin hengitetään laajemmin. Ja sun kehon kuuluu siis olla semmoisessa asennossa, että sä pystyt hengittämään laajemmin ja sulla on semmoinen niin kuin itsevarma olo. No minkälainen asento sellainen on, niin todennäköisesti semmoinen aika ryhdikäs asento. Ja nyt tässä kun mä olin tuolla alhaalla, ja mietin, että meenkö mä nyt tonne katolle tekee tämän videon. Niin mä otin semmoisen itsevarman ryhdikkään olon, asennon, ja päätin, okay, että nyt mä lähden kiipeämään noita tikkaita. Ja siitä päästään tähän vinkki numero kakkoseen. Eli se, mitä mä tarvitsin sitten tuossa matkalla, jotta mä onnistuin pitämään mun itsevarmuuden ja lopulta pääsemään tänne ylös, niin se on kannustava puhe. Eli sun oma päänsisäinen puhe, se vaikuttaa joka ikinen hetki siihen, miltä susta tuntuu ja millaista sun elämä on. Sun päänsisäinen puhe. Niin se, että yksi tärkeimmistä asioista itsevarmuuden kasvattamiseen, lisäämiseen, on sen oman sisäisen puheen muuttaminen kannustavaksi ja tsemppaavaksi. Ja myöskin semmoisella tavalla, että on huomattu, että kaikista suurin merkitys on sillä, että ei oikeastaan sillä, mitä sä sanot itsellesi, vaan sillä, että miten sä sanot ne asiat itsellesi. Eli vaikka sä puhuisit itsellesi vähän niin kuin ikäviä asioita, mutta sä puhuisit sen vaikka itsevarmalla äänellä, niin silloin sillä on erilainen vaikutus. Silloin se boostaa sun itsevarmuutta. Eli mä suosittelen, että sä harjoittelet puhumaan itsellesi tsemppaavalla äänellä tsemppaavia asioita. Ja jotta sä pystyt tekemään tämän, niin ihan ensimmäisenä kannattaa seurata sitä, että miten sä tällä hetkellä puhut itsellesi. Ja jos sä lähdet vaikka toteuttaa omassa elämässäsi jotain asiaa, niin onko sulla siinä sinun tsemppipuhe vai onko se sillä tavalla, että no tuskin mä tuun tässä onnistumaan tai ei musta oo tähän tai no katsotaan miten tää menee. Että se on jollakin tavalla epävarmaa. Jos sä sanot noin samat asiat, mutta sanotkin ne itse varmasti, niin siinä on iso muutos sillä tavalla, että no en tiedä, miten tää tulee menemään. Katsotaan, mitä tästä tulee. Siinä on semmoinen voimakkuus, vahvuus mukana ja semmoinen itsevarmuus mukana, jolloin se myöskin aiheuttaa erilaisen tunnereaktion sussa ja sä pystyt eri tavalla suoriutumaan niistä asioista, mitä sä haluat tehdä. Eli kaksi nää vinkkiä. Yksi, kato se kehoasento, kun sä oot menossa johonkin tilanteeseen, mikä saattaa jännittää, pelottaa. Tarvit siihen sitä itsevarmuutta. Mene semmoiseen kehoasentoon, missä voi itsevarmuutta kokea. Ja mukaan se tsemppaava, kannustava puhe, tsemppaavalla, kannustavalla äänellä. Mutta hei, kiitos, että oot ollut mukana tässä rohkeusvideosarjassa. Tee hyvää tekoa ja jaa tämä myöskin semmoisille ihmisille, jotka voi syötyä tästä. Nähdään taas huomenna seuraavalla videolla. Huippua päivää sulle ja kaikkea parasta sun elämään tänäänkin. Moikka!